No niin. Muistatte varmaan, kun minä hajotin ton, tai mulla meni narru poikki siitä terristä silloin talvella, kevättalvella, niin nyt mä sain sen verran aikaa ja inspiraatiota, että niin mä vaihan tähän narruun. Mä näytän nyt, miten tämä oikeaoppisesti laitetaan, niin otetaan vielä pois. Ensin tuo pää tietenkin kannattaa polttaa hyvin, että se säikeet ei eroa. Ja sen jälkeen niin tässä on tämmöinen suunta, mistä tämä työnnetään tänne sisään. Ja laitetaan tästä läpi tämän tämmöisen kiilakolon. Tänne niin kuin tulee, täällä on tälle tilaa, se menee niin kuin tänne sitten. Tämä voi niin kuin tavallaan kahta kautta laittaa tämän. Ja sitten tähän laitetaan tähän. Tässä on kiila, missä on tuommoiset hampaat. Ja nuo hampaat estää, että niin, tähän ei tarvitse tehdä solomua eikä mitään, kun on tämmöinen vahvempi naru. Niin nyt kun minä vejään, niin tuo kiila kiristää tämän naru. Noin, nyt se ei tuu sieltä pois. Sitä luempaa se kiristää, mitä luempaa mä tästä vedän. Ja tämmöinen tämä on tämä lynksin. Mä en tiedä, onko tämä pikkusen liian vahvaa narua kuitenkin tämä, kun mulla oli se 5-millinen naru, niin sehän meni poikki, että heilahti, kun mulla oli se väärä pakoputki äänenvaimennin viritys siinä, niin nyt tuli sen verran sitä vastapainetta, jos muistatta, niin sehän kilahti poikki. Noin, kokeillaan tällä narulla, niin tämä sitten laitetaan tähän koteloon tietenkin. Tämä ja jouse on tuolla, niin tämä menee sillä sopivasti, tippuu tuonne, pannaan tuolta läpi. Tämäkin pääni pitää polttaa, mä en sitä vielä polttanut, kun mä en tiennyt, että tästä langasta, mä en tiennyt, että onko se tarpeeksi pitkä, onko tämä liian pitkä tämä naro, että jos mä joudun tätä lyhentämään, niin tämä nyt ei tässä vielä, vaikka tämä nyt näyttää siltä, että tämä olisi liian pitkä, niin se ei välttämättä ole liian pitkä. Nyt se tipahti sinne, se jousi tipahti sinne semmoiseen koloon. Että tähän saa sitten kiristettyä helposti, mutta nyt mä kasaan tämän ensin. Tämä tulee noin. Sitten tulee tämä. Sitten tulee tämä rikka. Sokka, millä nimellä haluaa kuttua. Ja sitten siihen tuli. Sitten siihen vaan tulee tämä. Katsotaan nyt, kun muistasin. Näin. Tänne tämä tonne ja eihän sitä tietenkään taja. Mä luulen, että siellä on paljon semmosia, jotka näitä tekee. Vaikka kuinka, niin nyt se tuo jousi tuossa niin saa sen aikaa, että tämä tämmöinen keskipakole, mutta tuommoinen epäkesko, niin se menee tuonne reunaan ja ottaa sitten siihen vauhtipyörässä olevaan jutanssiin kiinni. Sitten vaan pannaan tämä viimeinen lukitussokka paikalle. Näin. Se on siinä. Nyt sitten koneen, mä tätä kiristän pikkusen, kiristän tätä jousta ja sehän tietenkin tapahtuu näin, kun tuossa on toi hahlo tuossa. Niin otetaan täältä tämä näin ja tuo pannaan tuohon hahlon kohdalle, niin se sopii kiertää tästä ympäri tällä lailla näin. Nyt se jousi kiristyy.
yhden kierroksen. Noin. Mulla siinä on tämä nyt on, tämä vielä kiristyy sitten, kun se muutaman mikä se vetäsee, niin se tämä naru sitten menee tavallaan enempi kasaan. Ja siitä se, katsotaan toimiiko se tuolla. No niin, mä sitä vielä kiristin yhden kierroksen tuossa, kun tämä menee täältä läpi ja sitten tulee täältä ylhäältä toi naru, niin sen takia minä sitä kiristin. Pannaan paikalle. Tämä on täällä nyt ollut täällä mettässä tämä terri, niin eihän tämä mettässä, kun tämä on tässä pihan reunassa, kun mulla oli tämä pakoputki juttu, niin tässä pakoputki juttu, kun mun piti sitten sitä virittää ja mä en sitä ole saanut laitettua sitten. Nyt en ole kerennyt ollenkaan. Se taitaa tulla kalliiksi, kun mä oon siihen ostanut pari eri versiota ja kun tähän ei löydy semmoista omaa tietenkään enää, niin pari kelekan versiota ja nyt tuli Skidon pakoputki tuli tuolta. Mistähän se tulikaan? No kuitenkin tori.fin kautta ostin sen ja siitä mä saan tehtyä pakoputken tähän. Nyt tästä joutuu rajusti muokkaamaan. Tää on niin jahas vielä tässä tää, jos sen tästä laittaa menee, että se kiertää tuosta tuonne alle, niin sitä joutuu kyllä kiertelee ja kaartelee ja muokkailee. Tässähän oli semmonen, että se tuli tästä ja meni tähän ulkopuolelle. Se oli niin laho, että se emmä hylykäsi. En alkanut sitä korjaan. Näin. Tämä on tässä ollut varmaan nyt 4-5 kuukautta ilman käynnistinnarua tässä tämä kelekka. Tai eihän tämä kelekka ole, kun tämä on tämmöinen telaajoneuvo, mikä lienee. Mä katon penkiältä ton kahvan tuohon naruun. Tässä on ihan tämmöinen Rotaxin perus käynnistinkahva. Saa nähdä, lähteekö tämä käyntiin nyt, kun sitä on pitkiin aikoihin kokeiltu. Täältä ja sitten tomma poltin tolla lailla. Ja tämä varmaan jää vähän löysälle, jääköhän. No en tiedä. Täytyy tehdä tohon nyt aluksi solomme, että voi olla, että mä joudun tätä lyhentää vielä. Tähän vaan hyvä solomu ja solomu tuonne koloon sitten, niin kyllä se siinä sitten pitäisi toimia. No, noin. Tollalla. Nyt se on sitten korjattu, niin kokeillaan, lähteekö se käyntiin. Liekko tää primeeri nyt sitten toimii tässä, kun kyllä tuntuu vähän hengettömän. Kyllä sillä bensa liikkuu. Joo, kyllä se toimii. No. En tiedä, se ihan niinkö. Se ei toi venttiili tuossa primeerissä oikein kunnolla toimi. Kokeillaan, lähteekö se. Tässähän on hirveä äänikö. Tässä ei ole äänenvaimetta. Mihin mä tämän mä pan tohon ja sitten kokeilin.
Onkohan siinä toi? Ei vaan. Miten se noin niinku potkas vastaa äsken? Niin toi primeri toimi, niin minä annan sille ryyky. Se tuntuu, että se potkas nimittäin äsken takaisin vähän, että niin, onko tässä niin kiilaantanut periksi silloin tuossa magneetolla. Jostain kumman syystä. Tai sitten sytytys on muuten mennyt aika selvä. Tällä lailla kohtuudella annetaan sille pieni tuikku. Noin. Hetkinen. Nyt tällä ei ollut mitään väliä. Tämä antaa molempiin sylintereihin samaan aikaisesti kipi. Ja se katselee, missä se mäntä on. Ei mitään. Ei. Johan nyt on kumma. Ei, tää ei pitäisi vaikuttaa. Tämä miten. Ei. Johan on Martti. Otanpa tulpat vielä irti. Molemmat on ihan märät. Ei ollut ihan kohtuudella se ryyppynyt. Mä mietin, että millä minä tätä lämmitän näitä tulppia tai kuivata, niin grillihän se on, kun ottaa tuosta noin pois ja tuli grilliin, niin eikö se sillä sitten saadaan nuo ylimääräiset pensat siitä kärytetty. Mä vähän epäilen, että se on nyt kun se silloin viimeksi katkasi narun, siinä oli niin kova takaputku, että silloin toi joko se kiilaantanut periksi tai sitten se on siirtynyt vaan se sytytys, eli se pohja. Löyhän mulla kyllä olisi se voinut jäädä irti, en mä sitä niin löyhälle usko kyllä millään, mutta ihan noin oireet on kyllä just semmoset, että olisiko ne nyt kuivat. Sit vaan tuo kiinni ja kasataan grillissä. Tää on monikäyttöinen, tällä voi grillata tuluppia tai makkaraa tai mitä milloin haluaa. No niin, nyt ne on tulpat grillattu. Lähtisikö se nyt sitten? Joo, se, ei tää
Tämä on ihan selvä homma. Näkee tosta, ei se pitäisi lyödä tuolla lailla sormilla. Joo, kyllä siinä on tuota niin, vähän sieltä niin savu. Siinä on sytytys siirtynyt nyt aikaiselle. Ei auta ottaa irti toi tämä ja tuota, katsoa, että onko se kiila mennyt pois. Se siinä todennäköinen syy on. Ei se muuten lyö sormille tämmöinen vehi. Se on joko jäänyt mulla löysälle toi hommeli tuolta, mitä mä pahasti epäilen, että ei ole, koska minä yleensä jätän löysälle. Mutta voihan sitä sattua. Tuosta käynnistinnarosta tuli hyvä. Mä en viitin repiä, kun mä tiedän, että se potkaisee aina sit sormille ja se on ihan selvä asia. Niin se sitä muuten tekisi, kun että sytytys on nyt kääntynyt. Ja kun tässä ei ole kärkiä, niin ei siinä montaa mahdollisuutta ole, että mistä se vikaa. Ja siinä on oikeastaan kukaan. No. Tästähän sitä ei näe vielä. Se on otettava irti ja sitten magneetto vetattava pois. Ei se auta, kun alkaa purkaa tästä tätä. Mutta toi estel pois, koska millä mä saan se lukittua, että se ei pyöri. Tänne. Noin. Katsotaan mikä täällä oikein. Mikä täällä on niinku väärin? Toi on se, mihin se käynnistinlaite nappaa kiinni. Joko tästä näkee? Remelki pois. Tuosta ei kyllä vielä näyttäisi, että se kiila on ihan ok. Mä pistän tämä oma tekemä ulosvetäjän tähän. Mä voin silloin tässä tehdä ihan kunnollinen. Tai siis ostaa melkein rotaksi oma ulosvetäjä. Tämä on vähän tämmönen filipali juttu tää minun. Että tää toimii tässä. Mutta mulla on muutama kelekka, missä on Rotaxin moottori, niin näitä joskus joutuu, aika harvoin näitä joutuu aukaisemaan näitä. Hetkinen, tuo kyllä, eikö se? Ei näitä kovin useasti joudu irrottelee, mutta välillä näin mä joutun.
Se kuka näiden kanssa pelaa. No. No. Siitä se nyt pitää koksahtaa taas irti. Tuo tuonne ja sitten tällä. No niin, se ei ole kuinkaan luja tällä kertaa. Katot, miltä se näyttää. Mihinkä mä laitan tuu? No, ollaan nyt tullut. No, magneetit mikä? Kampea sitä vasta. No, ei saa oikein otettu. Olehan nyt tullut. Ei se vaan meinaa suostua. Ihan heti. Siitä ei saa otetta tuosta. Se on tuolla syvä. Noin. Kiilaa ehyt, eli tämäkin on kiinni, mutta mä oon sen laittanut pikkusen, sitä pitää nyt kääntää vähän myötäpäivään, niin se menee myöhäisemmälle. Jos mä käännän sitä vastapäivään, niin se muuttuu entistä aikaisemmaksi. Se täytyy semmonen, jos mä semmoisen pari milliä sitä siirrän, käännän tuonne eteenpäin, niin mä luulen, että se on aika hyvä, kun ei sitä saa taas myöhäisellekään laittaa. Otetaan tää levy tältä löysälle ja eikö siellä ole kuin kaksi ruukia? Ei siellä ole kuin kahdelle paikkaa. Levy löysälle ja nyt mulla on täällä merkit, kun mä oon sen joskus laittanut tai irrottanut, niin mä panin tuonne merkit ja mä oon yrittänyt niihin sen sitten kohistaa. Mistä mä saan pääsen tätä kääntää? Se on niin jämpti sovitus, että ei se vaan ruuvit on auki. Onks ne kaikki? Ei siinä oo kuin kaksi.
Kyllä se pitäisi liikkua. Noin. Nyt se siirtyy. En tiedä, siirtykö liikaa tai liian vähän. Vai sitten ihan just sopivasti. Sitten vaan kiinni ja eihän se auta kuin kokeen. Jos tää olisi kärkivehe, niin nämä olisi helppo säätää tää sytytys, mutta tässä se sitten... Niin helppo olekaan. Kärki, niin ei tarvitse kuin lampun ja ihan periaatteessa yksinkertaisin niin ruuvimeiseli ja semmonen lampu semmonen, mikä syttyy ja panee tuonne kärkiä. Et näkee kärjet auki ja semmonen 2 mm ennen yläkuolokohtaan. Sitten se vauhtipöydän energia voittaa se räjähyksen, mikä tuosta polttoainepalosta tulee tuossa pikkusen ennen yläkuolokohtaan. Pannaan tää paikalle. Noin. Taisi mennä kiila. Kiila ihan oikeaan kohtaan. Sitten vaan ruuvi kiinni, niin siinä se sitten on. Sen tällä naputan vähän. Mikä se on siinä? Sitten pannaan tuolla remmipaikalle. No, mä en tätä viitti kuvata. Nyt pitäisi olla tuota sitten sytytys pikkusen myöhäisemmälle. Mitä se tuossa on? Noin. Anna työkaluja vähän tästä, eivät mene hukkaan. Kokeillaan nyt uudestaan. Kyllä se vieläkin putkaisee taakse. Onko se vieläkin liian aikaisin? Kuinka paljon se oli? Kyllä se vielä vähän nykäs meni. Pelaat vielä kerran. Joo, ei. Kyllä siellä on niin kova takapotku, että ei. Ei varmaan auta, kun vielä ottaa auki tuo ja kääntää lisää sitä. Näin se on. Nyt pitää ottaa tuumaustauko tämän kanssa. Miettiä, että mikä tässä nyt on, että niin. Miten se tuommoinen kärjetön sytytys yleensäkin, niin. Niin, kun se nyt tuntuu, että se on aikaisella tosiaan tuo sytytys, niin meneekö se siitä, jos mä käännän sitä myötä päivää sitä pohjalevyä, niin myöhäisemmäksi. Mä en ole ihan sata varma. Jos olisi kärjellinen, niin se olisi ihan helppo, yksinkertainen. Mutta jos joku on tehnyt tätä ja tietää varmaa tietoa, niin saa kertoa.
palaillaan. No niin, moro.